kiitoksia siitä eurosta ja sitten salibandyn Vailan kärjestä. Ei mitään. Euro muuttui 18 euroksi. Kiitoksia. Tiedätkö kaukana olisi rakettimyymälä. Jossa hetken aikaa mietin ja palaa takaisin tänne Virpputorille ja käytän rahat parempaan ostokseen kuin parempaan ostokseen tosissaan, kun pistäisin 12 euroa ilmaa, että Virpputorin väli oikeasti pitää kiertää koko saakeli käytävä. Kyllä. Ossi numero 80. 86. 2. 0. No tässä on hinta. 12 euroa. Kiitoksia. Tämä sitten lähti öljyyn. Siitä, äläkä sano mitään, mä pistän viranmiesen rahan tohon, kun paukkuna ilmaa. No. Kyllä, sittenkin. No, kun se on vahvistava, kato, niin. Semmonen. Kiitos. Tuli meinaan europostiluukusta ja pelasin R-kioskilla. Siinä pitäis olla. Rehdystarvikkeita. Kyllä. On se kyllä hullua toi homma. Mä joskus meni 1700 markkaa tommosiin ilmaan. Ihan ilmaan, että se on ihan turhaa. Ja mieluummin on se käynyt tommat töissä. Ihan rehellisesti. Näin se vaan menee. Ja uudet vuodet tännekin. Kiitos. Nyt mä lähden kotio. Rupee riittää. Suuskuun mennessä. Ja joo. Sen sellaista. Ei ollu edes uhkaa paljon. Mutta nyt loppuu kerta, täytyy saatana jatkaa. Kassitaina viinaa. Ja kaljaa.